10. 5, 4, 2, 1. Aja. Vasen 1, 80. Oikee 1, lyhyt 40. Vasen 6. 200 yli, hyvä pito ja iso tie, mene vaan. Oikee 1, lyhyt 161. Vasen 2, lyhyt 40. Oikee 7. Ja vasen 5, lyhyt 170. Vasen 6, lyhyt kapee. Ja oikee 1, 130. Oikee 1, lyhyt 180. Pikkunyppy ja vasen 3, 50. Oikee 1, lyhyt ja vasen 3 yli, sumppu, 170. Nyppy 20, oikee 6, pitkä, loiva alku. 40. Vasen 5, 120. Vasen 6, loiva alku. Ja oikee 4, lyhyt, 30. Vasen 5, lyhyt, 40. Oikee 4, pitkä lopussa, röykky, 70, vasen 7. Ja oikee 2, 300. Pikkunyppy 20, oikee 7, ei vielä tästä. Pikkunyppy 20, oikee 7, loiva alku, 50. Nyppy 70. Vasen 1, lyhyt 30. Oikee 2, lyhyt 30. Vasen 7. 50. Vasen 5. 80. Oikee 7. 40. Oikee 1, lyhyt lopussa yli 20. Oikee 6, lyhyt kapee ja vasen 6 lopussa yli, 30. Oikee 5, lyhyt kapee ja vasen 2 kirraa kutoseksi. Ja oikee 3 ja vasen 2 lyhyt ja oikee 1 lyhyt, 50. Oikee 6 ja vasen 7 loiva alku. Eli tukkipinopaikka, 70. Oikee 4, lyhyt. Ja vasen 4, sumppu, 40. Pikkunyppy vasen laita, 50. Vasen 4, lyhyt. Ja oikee 6 lopussa yli, vasen laita, kapea. Taas se huomio. Ja oikee 1, lyhyt, 30. Pikkunyppy 40, alas. Vasen 4, lyhyt, 50. Oikee 5, lyhyt, 40. Oikee 3, lyhyt, 51. Oikee 2, lyhyt 40, kolmosta tupaa. Pikkunyppy oikee 1, lyhyt 40, vasen 4 yli, 60. 4 yli. Nyppy 20, oikee 3, lyhyt 30, vasen 3, lyhyt 30. Pikkunyppy oikee 4, aukee. 40, vasen 6, kaiteet. Mene. Hyvä, vasen 6, kaiteet. 30. Oikee 6, lyhyt, 120. Oikee 3, lyhyt, 70. Pikkunyppy ja vasen 3, 40. Oikee 3, kirraa kutoseksi. Mene vaan. Ja vasen 1, lyhyt, 80. Vasen 2, pitkä, kirraa vasen 4, 20. Mene. Oikee 3, aukee. 30, nyppy ja vasen 3, lyhyt, 40, vasen oikee 2, lyhyt, 40, vasen 3, kirraa vitoseksi, 60,
vasen 4 lyhyt ja oikee 7 loiva alku. Ja vasen 3 lyhyt 30. Oikee 2 lyhyt yli 20, vasen 4 jatkuu, vasen 2 lyhyt 30, oikee 6 kirraa 7-2. 40. Vasen 3 lyhyt 70. Vasen 2 yli ja oikee 6. 180. Olipa varovain nuo. Maali 30, vasen 5 loiva alku. No mitä sä jätet? Hyvää vettä. Kunnon leikit siihen. Joo.